Paraabelin ominaisuuksia. Peruskoulussa paraabelit ovat tällaisia. Lukiossa tulee vähän monimutkaisempia paraabeleita. Kaikki peruskoulun paraabelit ovat sellaisia, että niiden yhtälö on muotoa y on yhtä suuri kuin jokin luku a kertaa x-potenssiin 2 plus vakiotermi c. Jos et näe tässä a:n ja x:n välissä mitään laskutoimitusmerkkiä, siinä on kertomerkki. Jos a on sellainen luku, joka on suurempi kuin 0, paraabeli aukeaa ylöspäin. Tähän olen kopioinut matikkamatskuista kollegan keksimän muistisäännön. Jos paraabelissa x toiseen termin kerroin on plusmerkkinen, eli positiivinen, se tarkoittaa sitä, että paraabeli näyttää samalta kuin hymynaama, jonka suupielet nousevat ylöspäin. Paraabeli siis avautuu ylöspäin. Jos a on sellainen luku, joka on pienempi kuin 0, paraabeli aukeaa alaspäin. Sama muistisääntö toimii myös tähän. Jos kerroin on miinusmerkkinen eli negatiivinen, paraabeli näyttää samalta kuin murjottava hymynaama, suupielet alaspäin. A:n itseisarvo tarkoittaa sitä, kuinka kaukana a on nollasta. 2 pystyviivaa a-kirjaimen tai yleensä jonkun luvun ympärillä lausutaan itseisarvo. Jos a:n itseisarvo on suuri, paraabeli on jyrkkä ja kapea. Jos a:n itseisarvo on pieni, paraabeli on loiva ja leveä. Yksi kuva kertoo enemmän kuin 1000 sanaa. Verrataan tässä kuvassa kahta paraabelia. Toinen on piirretty sinisellä ja toinen punaisella värillä. Punaisella paraabelilla yhtälö on muotoa 5 kertaa x toiseen plus jotain. Paraabeli on siis jyrkkä ja kapea. Sinisellä piirretty paraabeli on sellainen, että sen yhtälö alkaa 0,2 kertaa x toiseen plus jotain. 0,2 on varsin lähellä nollaa, eli a:n itseisarvo on pieni. Se tarkoittaa sitä, että paraabeli on loiva ja leveä. Mitä löytyy paraabelin huipulta? Vakiotermi c. Jos laitat paraabelin yhtälöön x:n paikalle 0, saat y:n arvoksi paraabelin huipun. Voisiko joku selittää, mitä tämä on suomeksi? Laitetaan taulukkoon tutut sarakkeet. Vasemmassa reunassa on muuttujan arvo x, keskellä on paraabelin yhtälö eli laskutoimitus, joka täytyy tehdä, ja oikeanpuoleisessa sarakkeessa on y:n arvo. Jos laitetaan x:n paikalle 0, täytyy laskea vakio a kertaa 0-potenssiin 2 plus c. Tässä kohtaa ei ole väliä sillä, onko a 3 vai -3 vai 17 sadasosaa. Joka tapauksessa se kerrotaan nollalla ja sitten vielä uudestaan nollalla. Ainoa, mitä tästä laskutoimituksesta jää jäljelle, on c. Täältä löytyy siis koordinaatiston piste, joka on x-suunnassa 0 ja y-suunnassa c. Se on paraabelin huippu. Paraabeli on symmetrinen. Symmetria tarkoittaa sitä, että jostain keskeltä voidaan vetää viiva, jonka molemmilla puolilla on samanlaiset osat. Jos lasket y-arvolla x ja y-arvolla -x, saat molemmista laskuista samat tulokset. Tehdään tästäkin taulukko ja otetaan tällä kertaa käyttöön jotain oikeita lukuja, jotta laskeminen on helpompaa. Valitsin pienehköjä kokonaislukuja, koska niillä laskeminen on helppoa. Esimerkiksi 2 ja -2. Jos lasketaan 2 potenssiin 2 plus 1, saadaan vastauksena 5. Paraabelin tapauksessa se tarkoittaa sitä, että origosta mennään 2 askelta x:n suuntaan ja sen jälkeen 5 askelta ylöspäin. Koordinaatiston piste 2, 5 on paraabelilla.
No entä sitten, jos laitetaan x:lle miinusmerkki? Huomaa, että nyt -2 täytyy laittaa sulkujen sisään, koska tässä on tarkoitus laskea -2 kertaa -2. Luku x pitää siis kertoa itsellään. -2 kertaa -2 on 4, ja kun siihen lisätään vielä 1, saadaan 5. Eli jos mennään origosta -2 askelta x:n suuntaan, täytyy mennä 5 askelta ylöspäin. Myös piste -2, 5 osuu parabeliin. Parabelin akseli on siis samassa kohdassa kuin y-akseli. Huomio. Tämän videon kaikissa kuvissa on pieni virhe. Huomasitko mikä? Jos teet saman virheen kokeessa, todennäköisesti saat siitä pienen miinuksen. Jos huomasit, mikä virhe tässä videossa näkyi, saat tarkkaavaisuudesta plussan.